se generaali, mikä se on se Strafford, vai mikä se on se, on se kumminkin se sotasankari, niin tuota, terve. Täällä kun sanotaan tänne ihmiset, että miksi sitä ei kukaan edes äänestää sitä viestiä. Semmonen homma. Nopeaa ohi, eikä mä vaan olisin pystynyt kameran kanssa leikkimään. Tuota, mä oon vaan aika korvessa. Niin. Siinä on sellainen tie, että se ei kestä. Sitten ottaa tuota, purkaa se tuota, tässä näin. Tuolla suora. Nyt se on suora. Täällä on semmoinen paikka, jotta tuota, ei tää ole enää puhelin toimi, ei varmaan toimikaan nyt. Sen verran kaukana tänne. Täällä on oikein kunnon erämaan alue vielä. Tää on se ihminen löytänyt tänne, että tuota, puut on isoja puita, niin tuota, tahtoo olla, että joo, ympäri maailmaa täytyy ne isommat puut löytää. Tuossa minä katson, kun tuota siellä Floridassa tai Kaliforniassa ne tuota noita isompia, maailman isompia puita, se generaali, mikä se on se Strafford, vai mikä se on se, on se kumminkin se sotasankari, niin tuota, terve. Niin tuota, jotkut sanoo, että teurastunut sille tuolle sotasankariksi, niin tuota, niin se puu siellä, niin tuota, puu oli siellä, ne oli alumiinipaperilla suojausta puuta. No vaan laudattiin, että mitä ne oikein ajatellut, kun ne palomiehiä, kun ne oli mukana. Niin olisivat kaataneet niitä sitä ympärille, niitä pienempiä puuta pois. Niin alumiinipaperilla, se on ihan leikkimistä. Tämä on niinku, se on vaan semmoinen, että tuntuu, että ammattimiehet, että ne ei tuommoiseen sorru, mutta minä epä, että suomalainen palomies ei olisi tuommoista tehnyt, että tuota, kuinka paljon haluat positiivista julkisuutta, niin tuota, just tuolle linjalle lähtenyt, niin tuota, joo, Amerikan erikoinen maa, se on kyllä muuttunut niin semmoiseksi, että sitä ei enääkin kukaan kunnioitakaan. Mutta sitä ei koskaan tiedä, että se, nyt kun ne tosiaan, niillä on niin paljon todisteita siitä väärin pellusta, että ne tuota, tää ei tiedä, vaikka se, että mä Trumpin, niin tuota, tulee vielä takaisin. Minä olen odottanut sitä, että se tulee takaisin, että tuota, no, minä olen nähnyt, että tuo Suomen media, niin se on niin paljon valehdellut siitä miehestä, niin tuota, ei niinku mitään järkiä. Niin tuota, minä tätä englantia ymmärrän aika hyvin, niin
ne on kuunnellut sen puheita, niin, niin kyllä ne ei ollenkaan ihmettele, että miksi ne ihmiset äänestää sitä. Että tuota, täällä kun sanotaan niin ihmiset, että miksi sitä ei kukaan edes äänestää sitä miestä, niin se on tuota, semmoinen homma, että niin ei tarvitse ihmetellä. Kukaan residentti ei ole ikinä saanut niin paljon ääniä, niin mä tuun. Se on fakta asia. Tuleekohan saamaan tässä. Joo, tämä tuo. Nämä mediat, niin ne on. Mä niihin uskoon, niin tuota. Voi siellä kerrota uskoon tosi vaikka joulupukkiin. Ja eiköhän mitään huolta joulupukkiin uskoa. Mene, että haluaa uskoa joulupukkiin. Siitä vaan. Tämä tähän, kun tuota, täällä ei ole kellään kuorma-autolla mitään. Ei tämä pysty tuomina tai jättää tuon rattoon. Näin minä tein. Mutta se ei ole haitunut sinne. Eli joku metsämiehi. Puut on viety pois, niin ei tule rekkamiehet käymään. Jos saako vajaa hehtaarin kokoinen pläntti, niin tuota, pian tuun takaisin tänne. Niin, ja pitää se ottaa se tietokone. Ja se tietokone ottaa, että saahan tuota todistuttaa, on käynyt työmaalla. Eihän ne muuten usko, että minä olen täällä käynyt. Joskus aikana on käynyt semmosia juttuja, minä tiedän, niin tuota, niin tuota metsähallituksillakin, niin no urakoitsijat on ollut niin venkuloita, että ne on tilittänyt, vaikka ne on käynyt puita edes ajamassa vielä. Se on ihan, näin on päässyt käymään. Tunninkin vielä hengässä. Ei ole enää hengissä kyllä, mutta monenlaista veijaria on liikenteessä on, eli kengät pois. Kynne pitäisi vaihtaa, mutta en ole päässyt käymään tuolla Oulussa, niin on vaihtokynsiä. Mä tässä kerron semmosen tosi jutun teille, niin tuota, tää sattuu aikana, kun tuolla on semmonen kuin Unto Eikki tuolla. Joka tuolla. Se asuu siellä, mutta tuo mikä on se savukoski on. Niin kummon nimaa. Saat olla savukoskia tänne. Näitä kunnan nimiä ihan varmaan, mutta se on todellisesti savukoskia. Joku saattaa ottaa määrätä. Ei ole savukoskia, mutta siinä lähettyminen. Kerran, voitteko rupesi kolmaa?